Hei. Koop, mitäs me keksitään Sabinalle? Lauletaan sille. Meillä oli koulussa yksi, mutta se on aika semmoinen ruma. Tiedättekö Canal Street? Se on Canal se vuorokatu Amsterdamissa. Joo. Ei oo tollaista ollut. Ai mikä? Lastenlaulu. Ai mä luulen, sä puhuit sitten Kadusta. Mäkin luulin, että se ei ole. Kyllä siellä on. Se vedee näin, että walking down Canal Street. Walking down Canal Street. Knocking on every door. Knocking on every door. Goddamn son of a bitch, he couldn't find the whore. Ei, se vielä siihen loppuun. Couldn't find the whore.